Terve kaikille! Tänään on helmikuun 18. päivä ja ajattelin nyt laittaa ensimmäiset esikasvatukset, eli ikkunakurkut. Ja tämä on nimeltään Isnik. Ja tämä on kasvihuonekurkku ja semmoinen partenokarppinen lajike, eli mikä ei tarvitse mitään pölyttäjää. Sillä nyt kun ollaan tähän aikaan vuodesta ja ulkona vielä 55 senttiä lunta, niin sen tietää, että mitään pölyttäjiä ei ole liikkeellä. Ja tämä oli mulla viime vuonna kanssa tämä sama kurkku. Kasvatin sitä ja se kasvoi parhaiten, mitä mulla oli erilaisia lajeja. Ja viime vuonna oli 10 kurkkua kasvamassa tuolla pirtin ikkunalla, mutta se oli ihan liikaa ja ei sinne mennä mahtuu mitään ja oli hankalaa niiden kanssa. Nyt mä ajattelin, että jos mä 5-6 laittaisin nyt tänä vuonna. Ja ehkä nyt tänään laitan näihin neljä kappaletta tulemaan. Ja sitten viikon päästä katson tai pari viikon päästä, että miten ne alkaa kasvaa. Ja sitten hän ehtii vielä hyvin laittaa uusia. Ja tämä oli ihan älyttömän kallis, kun mä ostin näitä siemeniä. Yhden brändin, kun mä laskin, niissä on 5 kappaletta vaan tässä pussissa. Niin se tuli melkein 4 euroa kappale siemen hinta, mikä on minusta vähän järkyttävää. Ja tää on minkä tämä nyt sitten on, en nyt muista, mutta kuitenkin niin, joku siemen oli, joo, siemen. Niin tää oli vaan joku euron kappale. Ja näitä mulla oli vissi viime vuonnakin ja ihan hyvin nekin kasvoi. Et kyllä niin kuin tuntuu, että siemenissä on nyt ihan älytön hinnan nousu. Tai vaikka ei olisi hinta noussut, niin siemen määrä on kyllä laskenut. Et tarkkana täytyy olla, kun ostaa siemeniä. Mutta tässä ne kappaleet nyt sitten on. Ja laitetaanpa ne. Mä oon kostuttanut ja tämän mullan. Ja miten se sanooko se syvyyttä? 1-2 senttiä, niin se on suunnilleen tuon verran. Ja sitten vaan laitetaan sinne 2, 3 ja 4 ja 1 jäi sitten. Tää on helppoa tässä vaiheessa, kun ei 4 siementä laittaa. Ja sitten voitaisiin vähän laittaa päälle vettä vielä. Sitten mä ajattelin laittaa ne tuohon pirttiin niin ton ison levinuunin päälle, koska siinä on vielä joudutaan lämmittämään, niin siinä on mukava lämmin paikka. Ja sitten kun ne rupeaa sieltä kasvaa, niin sitten siirrän tuonne ikkunalle. Ja meillähän on tosi valoisa tuo pirtti, että siinä kyllä saavat valoa ja sitten laitan kuitenkin sen LED-kasvivalon aina niinä päivinä, kun tuntuu, että ei aurinko kunnolla paista. Ja siinähän se oli tämä ensimmäinen istutus. Ja voitaisiin hetken päästä vähän katsoa noita siemeniä, vähän niitä suunnitelmia. En ole vielä tehnyt tämän vuoden listaa. Tämä on viime vuoden lista esikasvatuksista. Ja ajattelin tätä käyttää nyt vähän tuossa apuna, että muistaa. Eli mä oon nyt laitellut siemenet, mitä mulla on jäljellä, niin tässä on suorakylvöt. Tässä on esimerkiksi punajuurta. Ja sitten siinä on salaatit ja pinaatit, retiisit. Ja sitten siellä on noi syyskylvöt kanssa. Pitäisi nyt käydä läpi ja katsoa sitten, että mitä puuttuu ja mitä pitää sitten tilata. Tähän mä laitoin nyt, täällä on silpoyliherneet ja sitten on eri pavut täällä. Siinä on härkäpapua ja sitten siellä on Sailalta tämä ihana pussi. Vanhaa suomalaista kantaa linnunlaulu nimeltään, tai sen nimisenä mennyt. Niin ne tulee sitten maahan. Ja sitten siinä on muita papuja, ruusupapua, mitä mä laitan niihin kaariin.
En ole sitä syönyt. Keräsin kyllä niitä siemeniä talteen siitä, mutta uusia ostin kuitenkin nyt. Niitä ei ollut kovin paljon. Sitten on vanhoja omia, mitä on kerännyt. Ja nekin täytyy käydä läpi vielä, että tarviiko ostaa sitten mitään. Mutta tässä mulla on sitten nämä esikasvatukset. Ja käydään nyt läpi vaan, että mitä mä tässä nyt lähiaikoina laitan. Eli no ikkunakurkuthan oli nyt se ensimmäinen, mitä laitettiin. Ja seuraavaksihan on sitten tomaatit. Täällä on tomaatit mulla. Ja mulla on noita Sailan tomaatteja, mitä hän lähetti, niitä siemeniä vielä jäljellä. Ja sitten keräsin niistä viimevuotisista tomaateista. Ja nyt tänä vuonna ajattelin laittaa huomattavasti vähemmän, koska viime vuonna oli niin innoissani ja laitoin liikaa. Että laitan sitä evakkoa ja sitten Vienan Karjalaa. Laitan sitten amppelleihin sitten muutamia noita kirsikka- ja pieniä tomaatteja sitten kanssa. Mutta ne olisi sitten seuraava, mutta niilläkään ei ole mikään kiire. Kun tästä katsoin, niin viime vuonna olin laittanut maaliskuun lopussa. Niin varmaan tänä vuonna niin kyllä annan mennä reilusti sinne huhtikuun puolelle. Varmaan ehkä huhtikuun loppuunkin, koska totuushan on se, että täällä meillä niin ei voi ennen 6.6., 15.6. Ennen sitä ei voi edes kasvihuoneeseenkaan viedä mitään, koska siellä ei ole lämmitystä. Niin turhaa kasvattaa niitä täällä semmoiseksi isoksi ja pitkäksi. Parempi niin. Ja sitten seuraavana siinä tulee sitten, no varmaan tulee sitten kasvihuonekurkut, mitkä varmaan laitan kanssa siellä sitten huhtikuun lopussa tulemaan. Ja nämä muut siinä suunnilleen sitten, no yrttejä, yrtithän on silleen suuri osa varmaan, että 3 viikkoa ennen kuin vie ulos, niin pitäisi esikasvattaa, niin niillähän ei ole kans mitenkään kiirettä. Ja täällähän ei niinku tomaatit ja yrtit, niin en mä saanut niitä kasvatettua ulkona, että kyllä nekin on kasvihuoneessa ollut kaikki. Ja sitten kukista tietenkin samettikukkaa on laittanut reilusti 50 kappaletta ollut viime vuonna kasvamassa. Ja 8.6. on sitten vienyt ne tuonne kasvihuoneeseen. No maissia varmaan laitan ehkä ihan muutama. Viime vuonnahan mulla oli se 5 kylvin ja niistä 3 siirsin kasvihuoneesta, mistä 1 kasvo ja antoi semmoiset minikokoiset maissit. Että täytyy se nyt koittaa ainakin muutama sitten tänä vuonnakin. Ja sitten mennäänkin loput, tulee paljon pavut ja kesäkurpitsat tulee sitten seuraavana. Ja noista avomaakurkuista, niin niistäkin ajattelin, että en kasvata niitä nyt sisällä ollenkaan, vaan periaatteessa ne voi avomaalle suorakylvääkin. Mutta ajattelin, että muutama, ehkä puolet laitan kasvihuoneeseen, koska siellä on kuitenkin tilaa. Niin sitten vasta paljon myöhemmin sitten sinne kasvamaan ja sieltä sitten siirrän, koska se on just hankalaa sehän kasvaa ja kukkii hienosti sisällä, mutta sitten kun vie ulos, niin saattavat kuolla. Mutta semmoisen siemenkatsaus tälle päivälle. Heippa! No niin, siellä ne nyt on. Mutta huomasin just, että mulla on tulet vielä tuolla uunissa, niin tää on ihan liian kuuma paikka. Ne on kuivat hetkessä, että taidanpa viedä tuonne kylppärin lattialämmityksen päälle vähäksi aikaa. Jos haluat tietää asiasta lisää, niin muista meidän blogi, mikä on korpitalo.wordpress.com. Sieltä löytyy kasvimaajuttuja, omavarastelujuttuja ja kaikkea muuta.
Onko Serogeelle jotain huoltohommia? Joo. Uusi akku pitää laittaa. Mihin vanhako väsyy? Meillä on ollut tää auto, mitä tää on nyt 8 vuotta. Joo, 8 vuotta. Ja me ei olla tähän akkuun vaihdettu. Ei. Ja tää on monta kertaa mennyt ihan tyhjäksi, niin että se on ollut alle 6 volttia, mutta siitä se on aina lataamalla lähtenyt. Eli silloin kun se kesällä seissyt pitkään. Nyt se on niin huono, että 2 päivää kun auto seisoo tai päivänkin, niin joutuu lataamaan. Aamullakin se oli yli 2 tuntia, 3 tuntia latauksessa. Sitten kun koitin käynnistää, niin meillekään, mutta ei ihan. Eli piti ottaa apuvirtaan. Mutta tämähän Joutunut muutaman kerran tekemään ja nyt laitetaan uusi akku. Tämähän seisoi varmaan 2 vuotta. Niin, oli seisonta. kolme vuotta oli katsastamati. Tosin sitä käynnistettiin aina välillä, mutta niin kuin sanoin, välillä meni akku niin tyhjäksi, että ei ollut kuin 6 volttia. Mutta aina se siitä korjaantui, mutta nyt se on niin loppu. Katsotaanpa, mitä täältä löytyy. Mähän ostin tämän silloin niin kuin työautoksi. Mun piti käydä täällä töissä, mutta sitten tulinkin toiseen aatoksiin. En käynytkään töissä. Niin sen takia se on nyt jäänyt vähän huonolle käytölle. Siinähän se akku on. Siinä on plussanapa ja siinä on miinusnapa. Ja tuolla on jonkinmoinen lukitus sille. Katsotaanpa mitä työkalu olisi taskussa. No niin, ensin otetaan miinusnapa irti, niin kuin kuuluu. Ettei tuu oikkari. Jaa, se pyörii. Olisiko mun vielä jotain muuta? Pikku jakari. Kyllä sillä saa sen verran pidettyä vasta. Se on auki. No niin, eli se pois. Sitten samaten plussalle. Nyt ei ole enää virtaa missään, niin ei haittaa vaikka avain ottaisi maihin kiinni. No niin, nyt on plussanapakin irti. Nyt pitäisi saada vielä tuo akku irti tuolta. Milläköhän se? Ei oikein näe, siellä on pimi. Onko se 10 millinen vai mikä se? Joo, mutta ei saattaa. Täytyy hakea. Tätä mulla ei ollut taskussa. Eli tämmönen pitkä T-avain. Katsotaan, oliko se 10 milli tuo. Tämä piti hakea verstaalta. Oli se 10. No joutuuko sen koko ruuvaa irti näköjään. No niin, sieltähän se nousi. Ei tässä missään näin vuosilukua. Se pitäisi aina laittaa Niin, itse. monessahan niissä on. Valmistusvuosi. Niin. No niin, eli nyt se näyttää, että se on täynnä. Eli kaupasta haettiin tänään ja nyt se on ollut tässä jonkin aikaa latauksessa ja nyt se näyttää, että se on täynnä, niin ei muuta kuin paikkaa. Se on 50 kilometriä Kuusamoon ja 50 kilometriä takaisin. Kyllä. Mutta nyt oli pitkä väli, 6 viikkoa ei oltu käyty Niin. Kuusamossa keskustassa. Tosin siitä oltiin se 1 viikko pois siellä Rovaniemellä.
No niin, taas on kiinni. Näyttää niin korkealta. Se on samanlainen. Harvinaisen helposti. Voiko se ollakaan näin helppo? No siinä jo. Ja sitten miinuskenkä kiinni. Se on helppoa, kun se osaa. No tää oli erittäin vaikea. Niin kato, mä en tiedä mitään autosta, niin se on vähän eri näkökulma. No Se on hyvä, että toinen tietää toiset asiat ja toinen toiset. Joo. Mä olen sit huonompi tuossa sukan kudonnassa. Mutta villapaiden kudonta menee. No se menee, mutta se sukan kantapää se on niin hankalaa huomata. No niin. Joo, siinä. No huomenna pitäisi lähteä töihin. Se oli sopiva laittaa uusi akku, että aamulla varmasti lähtee käyntiin. Huomenna pitäisi olla 8 lammintuvalla porohommissa. En ole nyt 2 talveen ollut. Osaatkohan se enää? Ei, kyllä mä vielä tiedän, kumpi on etu- ja takapää siinä porossa. Niin. Joo. Lähinnä kai se on asiakkaille höpöttelyä. Niin. Mutta englanniksi. porohommat on lepposia ja mukavia, mutta ne voi myös olla erittäin kovia ja rajuja, jos on uusia poroja. Niin, jos pitää treenata. Niin. No niin. Mutta eikö se ole vain 2 viikkoa, niin sehän nyt menee. Niin, katsotaan. Pakkasnesti. Moottoriöljyjä. Sitäkin on. Jarrunesteet näyttää olevan. Ei muuta kuin kansi kiinni, omaiset on nähnyt ja huomenna töihin, mikäli tää nyt lähtee käyntiin. Katsotaan.